Ihan tavallinen arki. Sitä me kaipaamme. Mutta voiko huomiseen enää luottaa? Maailma on jatkuvassa muutoksessa ja talouden rattaiden pyörteissä ihminen jää helposti suurempien voimien jalkoihin. Pärjäätkö? Työelämän tuulissa ei onneksi tarvitse luovia yksin. Me autamme vaikeina aikoina ja tuomme työhön lisää nostetta myös poutapäivinä. Yhdessä olemme enemmän. Yhdessä olemme pro.